Tchadam, Raapodin jakso. Bemarilaisittain 325. Onko tämä se legendaarisin Bemari? Tämä on kyllä aika legendaarinen Bemari. Jokaisen nuoren pojan unelma mustana sinne kaupungin torin rallin. Tämä oli vissiin se eka kutospytyllä varustettu, muistaakseni. Se 2-litrainen oli 4-pyttyinen ja tämä 2,5 taisi olla 6, mutta nyt en mene tästä vannomaan, että joku kuulijoista sivistää meitä tämän jakson kuultuaan. Joo, varatkaa meillä aika, dementia, tämä vanhus ei tule yksin. No ei. Mutta hei, niin. Tuo oli hyvä icebreakeri. No en mä tiedä, oliko se hyvä, mutta icebreakeri. Pakko, koska me ollaan niin jäässä nyt. Me ollaan tässä viimeiset 10 viikkoa vaan törrötetty tässä käytännössä vieraana melkein. Joo. Nostettu jalat pöydälle ja sanottu vieraalle, että hei, kerro meille jotain. Kuka sä oot ja mistä sä tulet? Niin. Ja se on oikeastaan se replikki, mitä me ollaan tehty. Ja sen jälkeen se on ollut vähän niin kuin autoplaylla. Joo, se oli vähän niin kuin sama juttu kuin edellisten vaalien kynnyksellä, kun haastateltiin kaikkia maan ja taivaan väliltä. Silloin me päästettiin kyllä muitakin kuin puolueiden puheenjohtajia ikään kuin nauhalle, mutta tänä vuonna, tällä kertaa näissä vaaleissa, niin me katsottiin, että me ja meidän 400 000 kuuntelua kuukaudessa, niin se vaatii jo kyllä niin kuin puolueiden puheenjohtajat niin kuin paikalle, että ei mitkään niin kuin kakkosliigan porukkaa ollenkaan. Ei missään nimessä. Sitä paitsi me ollaan itsekin puheenjohtaja. Se on vähän puheenjohtajalta puheenjohtajalle. Niin, tämmöinen vertaiskeskustelu. Niin, siis me ollaan samalla niin kuin kampanviineri levelillä periaatteessa. Et niin kuin näin puheenjohtajien kesken. Niin, me ollaan se saman kampanviinerin Hillo ja sitten se Strösseli. Joo. Tai jotain muuta. Just näin. Mutta anyways, tällaisena recappeinä, niin vaalipodit on nyt tullut päätökseen. Ensinnäkin todetaan se, että tänä vuonna vaalipodissa kävi jaksossa 314 Lassi Kivinen liberaalipuolueesta. Jaksossa 315 Petri Roinien korjausliike. Hyvä Petri. 318 Riikka Purra ja perussuomalaiset. Riikka. Jakso 321 Sari Essayah, kristillisdemokraatit. Voi itku. Tämä kannattaa katsoa videolta tämä jakso. No joo, anyways. Jakso 322 Petteri Orpo, kokoomus. Eikä Petteri ollut ihan orpona täällä, meitä oli 3. Näin on. Sitten jakso 323, myöskin Bemari-numero, valtiovarainministeri Annikka Saarikko keskustasta. Yes. Ja sitten viimeisenä jakso 324, opetusministeri Li Andersson, vasemmistoliitto. Hyvä Bruce. Ja oharit tekevät, totta kai me meidän laittaa näin niin kuin häpeäpaaloon nämä. Eikö? Kyllä. Maria Ohisalo, Vihreät. Buu! Jallis Harkimo, Liike Iso Nyt. buu! Ja totta kai Sanna Marin demareista. Buu. Ja vielä sitten ihan viimeisenä niin Anna-Maja Henriksson. Buu. Joo. Mutta hei, mikä buu, fiilis? Hei, buu ruotsalaisella olla. Buu. Okei. Buu, se lausutaan buu. Okei. No joo, anyways. Mikä fiilis? Mulla jäi hyvä fiilis. Ja mä uskon, että me kehitettiin just tähän aikaan sopiva konsepti. Se, että me pyydetään se puheenjohtaja tänne, tarjotaan semmoinen feng shui-mainen tila tänne, missä hän pystyy tällä jakkaralla rentoutumaan. Huomattiin monesta, että ne tuli vähän niin kuin viulunkielenä tähän istumaan. Mitä tästä tulee nyt? Kuinka kireellä se hiitti on nyt laitettu tähän keskusteluun? Joo, eteisessä oli vähän niin kuin tiukahkoa ja sellaista väkenäistä. Niin, että siellä on vähän nyt pakkeliin naamaa, nyt mennään ja nyt me ollaan tunti aikaa. Mutta sen jälkeen, kun me oltiin hetki oltu tässä rauhallisesti, verkkaisesti tässä tämmöisten vanhojen herrasmiesten kanssa lähdetty liikenteeseen. Toisten kollegialaisten puheenjohtajien Moni puheenjohtaja rentoutui ja huomasi, että hei, tiedätkö, että antaa mennä vaan. Mä annan itsestäni pikkusen enemmän kuin niissä tämmöisissä revolverihaastatteluissa, mitä nämä pääkanavat telkkarissa harrastaa. Joo, ja mulla on ihan sama fiilis. Ja mun mielestä se, mikä oli kivaa, siis mehän pohdittiin tätä nyt tässä oikeastaan viime vaaleista ja lähtien, niin mehän ollaan joka viikko ollut työryhmä, joka on pohtinut tätä formaattia niin kuin
siis 4 vuoden päivät ja viikot ja Palvelumuotoilu, siis niin kuin konsultteja käytetty lukemaan. Joo, siis tämä layout, että se on just sillä lailla, sopivasti urppo, mutta vähän niin kuin ammattimaisempaan päin. Ja, monta luksia toi tööttää tuolta. Ja nämä valot tässä taustalla, niin tosiaan, onko nämä pyöreät vai onko ne vähän soikeat? Joo. Ja onko ne kromatut nuo jalat vai pitäisikö ne olla mustat? Siis me todella ollaan mietitty tätä konseptia. Mehän sitten päädyttiin siihen, että annetaan aika paljon siimaa, annetaan kerrankin puheenjohtajan puhua lauseen jopa loppuun asti ja haastetaan sillai niin kuin puoli huomaamatta ja vähän niin kuin sillä tavalla, että kuitenkin, mutta kerro nyt, että niin kuin, tässä on tällainen juttu, että mitä sä siihen sanot ja sitten annettiin kertoa ihan kaikessa rauhassa. Niin kuin hirveän miellyttävää mun mielestä oli ja paras jakso taisi kerätä niin kuin alle, oliko se 6 vuorokaudessa 85 000 kuuntelua, että ei tämä nyt niin kuin ihan turhaa näille täällä käyneillekään ollut välttämättä. Niin kannattaako törröttää jossain Vaasan kauppakeskuksessa jonkun 100 ihmisen takia matkustaa sinne, kun saa niin kuin tätä kautta feng shuimaisessa ympäristössä hetkessä lähes 100 000 kuuntelua. Joo, ja sitä paitsi tarjouluna muovimukin vedet ja kahvi. Mutta pakko sanoa, että nämä puheenjohtajat, ne on kyllä sen verran hurmaavaa porukkaa. Joo. Niin, mä sanoisin, että kyllä Suomi on ihan hyvissä käsissä, ihan ketä sinne niin kuin vaan poimitaan. Ja sekin on, siis ne ei ole niitä penaalin tylsimpiä kyniä, ei varmasti ole sitä. No sanotaan näin, että jos mut niin kuin valittaisi eduskuntaan, niin ainakin sellainen fiilis, että ei se välttämättä nyt sit ihan se koboltsin hullujen huone ole. Siis niin kuin ainakin nämä puhikset, niin nehän oli niin kuin, siis todella hurmaavaa porukkaa. Sitä paitsi sillä puhiksella saattaa olla semmoinen Indiana Jones-tyyppinen lasso, millä se komentaa sen oman joukkonsa tiettyyn ruotuun, että jos se puhis on vaan fiksu, niin se voi olla, että se ratkaisee koko jutun, että muut menee sitten sen puhiksen perässä. Että puhis tietää, mitä tehdään, niin sitä nappia painetaan. Joo. Mutta sen mun täytyy sanoa, että näistä jaksoista niin joidenkin kanssa olisi kyllä tarvinnut puhua pidempään. Että me ollaan vähän saatu palautetta sitä Lean-jaksosta ja se jäi vähän torsoksi. Jotenkin mun piti kysyä, mulla on niinku koko ajan 5 kysymystä päässä, mutta kuitenkin kunnioitetaan meidän periaatteetta, tätä formaattia, mitä me oltiin tämän 4 vuoden aikana niinku kehitetty esille ja näin, mutta siis jäi siis kilometritolkulla juttuja käsittelemättä. Se olisi ollut äärimmäisen mukavaa, koska taaskin on nyt sellainen fiilis, että ehkä sitten 4 vuoden kuluttua. Nyt nämä pitää kirjoittaa nämä kyssärit niinku oikein paperille ja niin, että muistaa nyt sitten, niinku, että nyt tässä niinku liike on käynyt tää 2 kertaa ja joka kerta on jäänyt aina sellainen niinku 12 kysymystä kysymättä, niin jos me sovitaan nyt tässä ja nyt, että seuraavan kerran kun sinä ja minä vedetään niinku jonkunnäköistä vaalipodia, niin me sodetaan, että me muutetaan sitä formaattia sieltä, että tässä on nämä niinku edellisten 2 vaalien vaalipodin yhteydessä kysymättä jääneet kysymykset, että nyt tässä niin kuin 8 vuoden jälkeen, niin nytkö me saataisiin ne vastaukset tähän näin? Onkohan ne enää ihan kurantteja siinä vaiheessa? Mutta pakko sanoa, että ehkä nämä puheenjohtajat on tottunut semmoiseen tsäpäkämpään toimintaan, että tämä meidän liian rauhallinen tahti täällä, he oli usein ottanut vain tunnin aikaa tiukasta kalenteristaan tässä, että nyt tullaan sinne, vedetään pakkelit naamaa, saman tien sitten nauhoittaa kysymykset noin, paketti ja moi. Niin me oltiin siinä vaiheessa, vasta niin kuin lämmitelty. Meidän dieselkone. Me oltiin saatu se 1 kysymys esitetty, että kuka sä oot ja mistä sä tuot. Ja siis meillä oli vielä 12 kysymystä vielä jäljellä. Huomattiin, kun avustajat naputtaa tuossa vieressä, että nyt oikeasti, että mulla on 10 minuuttia myöhässä, että nyt me lähdetään. Että vetäkää se vika kysymys, että tämä päättyy tähän. Ja siinä vaiheessa niin se päättyy vähän torsosti ne. Joo, no se Lean-jakso, nehän ei onneksi niin kuin ymmärsi, niitä piti lähteä niin kuin muistaakseni varttia, siis 10 minuuttia ennen kuin me lopetettiin, tai siis 10 minuuttia aikaisemmin ennen kuin mitä me lopetettiin, eli ne ymmärsi niin kuin priorisoida rahapodia sillä tavalla, että Yle jäi nyt, niin kuin, ne myöhästyi Ylestä niin kuin vartin meidän takia. Et siinä mielessä Liille ja hänen
Assarillaan, avustajallaan oli niinku kyllä pelisilmä. Siis ihan selkeästi. Mutta yksi iso asia, joka mun mielestä oli vähän huolestuttavaa. Ja se oli se, että me ei nähty ainuttakaan mustaa ministeriautoa, ei ollut ainuttakaan niin kuin henkivartijaa, joka olisi käynyt nämä paikat läpi. Muistan silloin, kun Orpo kävi 2016, tai milloin se nyt oli, ei se 2016 ollut, mutta siis joskus silloin, kun hän kävi... 4 vuotta sitten. Niin, silloin kun hän oli valtiovarainministerinä, niin silloinhan täällä kävi joku tyyppi, jolla oli tällainen mikrofoni korvassa. Se oli aika makeeta. Joo, karhuryhmä raidastan paikan etukäteen. Että... Se oli se 50 tyyppiä ja ne katsoi kaikki paikat ja käänsi kaikki paperit ja näin. Mutta siis nyt ei ollut mitään tällaista niin kuin mailla halmeella. Yksi avustaja ja that's it. Mä luulen, että tuolla oli jossain lähitalon katolla joku sniperi kuitenkin valmiina sitä. Ihan varmasti oli. Mutta hei, nyt on semmoinen homma, että seuraavan kerran kun 4 vuotta menee, niin kaikki kopioi tämän formaatin. Kaikki pyytää puhiksi, ottaa sinne, tekee tämmöisen samanlaisen studiosetupin, ottaa hyvin aikaa, 1,5 tuntia, 2 tuntia, ja rauhakseen kysyy kysymyksiä, puhiksella aika vasta. Mutta meidän täytyy nyt mennä heitä edelle tässä. Meidän täytyy nyt jollain tavalla niin kuin kontraattaa juttu, että mennäänkö me nyt tähän niin kuin revolverihaastattelutyyliin sitten 4 vuoden päästä, ja me ollaan taas aikamme edellä siinä. Me kiljutaan kahdestaan siellä ja osoitellaan sormella sitten toisiin ja se puhis saa vaan katsoa sen tunnin, mitä siinä tapahtuu. Just näin. Katsotaan, ja me riehutaan ja puhis saa olla ihan hiljaa. Kuvissa, tai siis puhiksen ilmeitä kuvataan vaan, miten hän reagoi tähän. Niin, just näin. Joku tämän tyyppinen, mä täytyy keksiä. Joku tällainen, joo. Mutta tässä on nyt onneksi 4 vuotta aikaa kehittää tätä konseptia, niin aloitetaan tästä ajatuksesta. Mun mielestä tämä on niin kuin ehdottomasti sellainen niin kuin varten otettava vaihtoehto ja lähdetään tästä hinkkaamaan tätä asiaa. Katsotaan, mihin me päädytään 4 vuoden kuluttua. Mulla on hyvin hinkkaa, mutta tiedätkö niitä konsultteja? Me täytyy varmaan nyt pistää joku palvelumuotoilu käyntiin tässä heti. Totta kai. Joo, kyllä. Mutta että siis palautteen pohjalta, ainakin mun mielestä niin on ollut sillä tavalla enimmäkseen positiivista. Oli kuka tahansa puhisi täällä käymässä, edusti mitä tahansa puoluetta, oikeasti saatu positiivista palautetta siitä, että täällä on puhikset on saanut puhua lauseen loppuun. Et en mä sitten tiedä, että onko se tavallaan se Marinin Sanna, niin onko hän tietyllä tapaa puffannut tätä Rahapodi sillä, että hän on sitten näissä dinosaurusmedioissa, hän on vetänyt sen omalla tyylillään ihan tauluun ja päätyyn asti. Ja sitten tämä meininki täällä on tämä mukavuus on korostunut sen seurauksesta. Et jengihän, jotkuthan sanoo eri kanavissa, että voisi lopettaa ton dinosaurusmedian formaatin kokonaan ja tehdä vaan 10 Rahapodin-jaksoa, vaalipodia ja se on siinä. No mä luulen, että se koko dinosaurusmedia on loppunut 4 vuoden päästä. Että siinä vaiheessa, kun ihmetellään, että mikä oli ennen tuossa olohuoneessa tolla paikalla, missä oli telkkari, niin siinä on vaan jotain kukkia sun muuta. Että kukaan ei enää käytä semmoista. Se on poistunut. Kehitys kehittyy. Vähän niin kuin lankapuhelin kotoa. No jotain sen tyyppistä. Mutta hei, tiedätkö mitä? No. Sillä aikaa, kun me ollaan tuherrettu täällä Vaalipodi, me ollaan meidän sukat on pyörinyt jaloissa, kun Liit ja kaikki muut käy täällä morjastamassa meitä, niin ollut vähän niin kuin oma kotipesä tulessa tavallaan. Kyllä, joo. Et voisi sanoa sillä tavalla, että mikä on meidän niin kuin home turfi, se mitä me pitäisi eniten keskittyä, eli tämä niin kuin koti. Eikö se nyt ole vähän kumma juttu, että ei niin kuin muutaman jakson pitäisi ehtiä tehdä jotain niin kuin muutakin, niin kuin Vaalipodia. Niin heti, eikö markkinat ala keksiä jotain, että ei kun nyt synnytetään joku tolkuton kriisi? No semmoinen tässä nyt tuli, tässä talven kevään aikana pankkikriisi. Ihan ehta pankkikriisi. Ja näin ollen, niin tosiaan virallisesti kilistään tämä Vaalipodi-jaksosarja päättyneeksi. Ding! Ja palataan Rahapodin juurille, eli tällainen onko tämä nyt sitten sijoitus, säästämisskene, maailmantalous, Suomen talous, talousaiheet? Olisiko tämä nyt siinä? No jos me nyt puhutaan pankkikriisistä, niin tämä on nyt siellä kaiken ytimessä. No joo, okei. Hyvä on. Ja näin ollen, koska meillä on nyt ollut nämä vaalipodit tässä näin, niin me ei välttämättä nyt olla ihan ekoja tätä asiaa käsittelemässä. No hei, sanotaan, me ollaan niin verkkaisia vanhoja pappoja, niin että
että pitääkö meidän ollakaan ekoja. Niin, Et, joo. et siinä It's vaiheessa, like a boss. niin, et siinä vaiheessa, kun ne nuoret rahishärät on jo ihmetellyt viikkotolkulla tätä asiaa, niin kuin pistänyt halkipoikki pinoon, niin me ollaan vasta sillä, niin kuin se tieto vasta saavuttaa meidät. Joo, jotain kuulopuheita myöten, koska eihän meillä ole mitään digitaalisia välineitä. Mutta nyt olisi kuule tarjolla ihan ehtä pankkikriisi. Joo. Tästä tuli mukavat fibat tästä 15 vuoden takaa. Fibat vai vibat? No ihan kummat vaan. Semmoiset niinku isot aallot. No ne on vibat. Isot aallot ja waves, vibes. Muistelut siitä, että pankkikriisi, mä oon kuullut tätä sanaa aikaisemminkin. Joo. Ja oli pakko vähän tsekkaa, että no niinpä sitä olikin. Se oikeastaan alkoi Jenkeistä. Siellä 2007 vuosi oli tosi kova nousuvuosi, jotain hämystä tapahtui ja heti alkuvuodesta sieltä tuli jo ensimmäiset etiäiset pankkikriisistä. Bear Stearns, tämmöinen investointipankki, niin sitä harvoin mainitaan, mutta se oli oikeasti vähän sen ensilaukaus sille. Kyllä. Joutui vaikeuksiin. Sielläkin oli nämä asuntolainajutut, mitkä sen ajoi sinne. Subprime. Niin, mutta se ei mennyt konkkaan ja sen takia sitä ei usein mainita, koska se myytiin. Joo. Se myytiin tuolle J.P. Morgan Chaseille ja sitten se oli hetkeksi pois. Joo, ja mä muistan sen elävästi, koska mähän elin siihen aikaan, kun se edellinen finanssikriisi oli. Niin kuin sinäkin vissiin. Ja siis siitä on pitkä aika ja meillä alkaa olla vähän nyt sitä kokemuksen syvää rintaääntä tässä näin, mutta joka tapauksessa niin mä muistan sen kuin eilen, koska niin oikeastaan vuonna 2007 loppuvuodesta niin alkoi niin kuin suunnilleen niin kuin marraskuusta lähtien, niin alkoi olla tällaisia niin kuin Blummalla tai Reutersilla siihen aikaan, niin sellaisia niin kuin viestejä tuli, että keskuspankki teki taas uuden maailmanennätyksen tällaisen niin kuin hätälikviditeetin puskemisessa markkinoille. Niin päivästä toiseen. Päivästä toiseen se vaan, niin kun ne teki uutta ennätystä. Ja mistä siinä oli kyse, oli se, että pankit ei lainannut rahaa toisilleen. Et siis normaalisti niin pankithan, jos niillä on ylimääräistä fyrkkaa, niin kun ottaa niin kun kaikki päivän niin kun talletukset ja nostot, niin onko niillä ylimääräistä fyrkkaa, niin ne tallettaa ne jollekin kollegalle, toiselle pankille. Kuka vaan parhaiten maksaa rahaa siitä. Joo, kuka parhaiten maksaa rahaa siitä, jolla saattaa just sinä päivänä olla pieni defisiitti ja toisinpäin näin. Mutta siis koko tämä interbank-tyyppinen niin kuin flow, niin se loppui. Ja likviditeetti niin kuin kuivu niin kuin pois ja keskuspankin piti tulla tilalle. Vähän niin kuin erotuomariksi pelastaa se tilanne, että hetkinen nyt hei pojat. Ja tässä vaiheessa vielä markkinat ja osakemarkkinat ja muut, niin oli sillä että no... Hetkellinen juttu, joo, ja keskuspankki vissiin hoitaa tätä asiaa. Ja sitten tätä hommaa Martti Hetemäkihän kertoi, että sehän oli ollut 2008 vuonna, oliko se tammi tai helmikuussa, mutta siis vuoden alussa kuitenkin, niin oli käynyt siellä moikkaamassa Fedin pomoa ja Treasuryn pomoa. Ja kysynyt sitten, että no miltä se nyt vaikuttaa, että onko teillä ongelmia? Ja kun molemmathan oli sanonut, että tiedätkö, että meillä oli ongelmia, mutta nyt tämä homma hanskassa. No on pitänyt yhden kokouksen, ne on luullut tekevänsä jotain oikeita päätöksiä, Joo. Homma hoidetaan näin ja ei muuta kuin spring break, here we come. Juu. Ja sitten kuitenkin tämä niinku maailmanennätysten tekeminen, eli siis sitä likviditeetin määrää, mitä puskettiin markkinoille, niin päivästä toiseen, niin se vaan tehtiin uusia ennätyksiä puolen vuoden ajan. Joo. Et se niinku tilanne vaan niinku paheni koko ajan. Siinä jossain vaiheessa Bear Stearns niin oli sillä tavalla, että hurlum hei, että ja lyhyt anekdootti siitä, silloin kun mä olin hedge-rahastossa alkoi hoitaa, niin mä etsin tällaista prime brokeria, joka siis periaatteessa parkkeeraa sen kyseisen hedge-rahaston niinku taseen. Ja mä kävin sitten Bear Stearns on tosi hyvä niin kuin tällainen tarjous, että tavallaan, että laitat, kunhan sä viet vaan koko salkun, koko omaisuuden sinne niin sit saa tehdä ja temmeltää niin kuin ihan niin paljon kuin huvittaa. Ja kustannuksia ei ole ja näin poispäin. Ja sitten mä jotenkin sillä tavalla, että ei hemmetti, tää on vähän niin kuin, tiedätkö suomalaisittain, tää on niin kuin little bit too good to be true. Joo. Ja, ja sitten mä kysyin, niin, että no missä nämä varat sit on?
No kato, nämä on tosi hienosti, nämä ei ole pankin taseessa, vaan nämä on tällaisessa tytäryhtiössä. Tytäryhtiö. Joo, että kato, se on eritelty tavallaan. Että kato, että kun pankki on tässä, niin asiakasvarat on omassa tytäryhtiössä. No sehän kuulosti niinku periaatteessa ok, mutta sitten niinku se, että okei, mutta sitten se pointti sille, että sä parkkaat niinku sen rahaston tai siis ylipäätään sijoitusomaisuuden näissä keisseissä niinku sinne jonnekin, niin se on se, että ne pystyy tavallaan näkemään, että kun minkälaiset positiot sun on ja jos on hirveästi johdannaisia ja kaikkea näköistä tällaista, niin ne tavallaan pystyy vetämään niinku ikään kuin jarrua ajoissa ja nyt sitten toisaalta ne pystyy myöskin tienaamaan itse rahaa niillä rahoilla, jotka on siellä. No niin, ja anyways, niin sitten mä jankkasin siitä jonkun aikaa, niin siis kävi ilmi, että tulinkin sitten vahingossa, kun oli joku välähdys päässä, niin tulin kysyneeksi sellaista, että hei, että okei, kun kysytään se näin päin, että jos pankki menee nurin, Bear Stearns menee nurin, niin, niin missä kohtaa, miten käy näiden varojen? Ja sitten tämä myyntihemppo sanoi, että en mä tiedä, mutta kyllä ne on varmasti ihan turvassa. Mä sanoin, että joo, ei, mutta siis nyt oikeasti. Mä haluan sen mustaan valkoiselle, että missä nämä on. Ja sitten siinä kesti 2 viikkoa tai jotain, niin hän tuli sitten takaisin, että niin no joo, no kyllä ne kuuluu pankin taseeseen. Että pankin tytäryhtiö. Niin, pankin tytäryhtiö kuuluu pankin konkurssipesään ja tervetuloa vaan ottaa jononumeroa sitten siinä vaiheessa. Ja näin ollen ei menty Bear Stearnsiin, vaan mentiin sitten tämän Phalanxin kanssa sinne SEBlle. Mutta joka tapauksessa oli vähän sellainen fiilis, että kun tästä oli 3 vuotta, kun mä kävin tämän keskustelun, niin siinä vaiheessa, kun se Bear Stearns meni nurin, niin oli vaan se, että ei mennyt sitten sen silleen tien. No anyways, tämä ei ollut niin lyhyt tällainen pikkukaneetti, mutta anyways. Sori, kestäkää. Silloin kun papat pääsee vauhtiin näissä muisteloissa, niin näissä vaan menee. Näissä vaan menee, joo. Mutta anyways, niin 2008, niin sitten niin siellä vielä nopeasti, niin jos mietitään sitä, että mikä siinä pankkikriisissä oli, mistä siinä oli kyse, niin kysehän oli siitä, että Jenkkilässä varsinkin niin myytiin asuntolainoja kaikille, joilla oli sosiaaliturvatunnus tai etu suomalaisittain. Ja siis se oli ihan sama, että oliko sinulla tuloja tai ei, niin niille ihmisille iskettiin niin kuin miljoonalainan niskaan, koska asuntolainat meni vaan ylös. Ja sitten näitä lainoja niin kuin paketoitiin uusiin nätteihin paketteihin, missä tavallaan otettiin, niin kuin, nämä paketit myytiin edelleen sillä tavalla, että oli sellaisia niin kuin triplaa. Niin, hyvän luottoreittauksen asiakkaita, vähän heikompia, tosi heikkoja ja semmoisia, mille kukaan ei olisi myöntänyt sitä lainaa, mutta tässä osana tätä kokonaisuutta se jotenkin vielä niin kuin meni. Joo. Mutta me tiedetään, että se oli niin kuin seksikkäästi high yield. Joo. Niin jos against all odds nämä kaikki maksaisi lainansa takaisin, niin sä saat niin kuin 50% tuoton tuohon noin niin kuin vuosittaisesti. Mutta se, miksi tämä on ehkä tärkeä juttu, niin tämä on se oikeastaan se piste, milloin esimerkiksi Fedi, eli Yhdysvaltain keskuspankki, lähti kasvattaa tätä tasettaan, jos katsoo charttia. Niin tämä on se niin kuin lähtöpiste, että mitä tapahtui tässä. Tämä on totta, hyvä huomio. Niin. Ja siitä eteenpäin se on niin kuin kasvanut kasvamistaan. Ja en mä tiedä, tullaanko me semmoista niin kuin näkemäänkään, että vaikka yritys olisi kuinka kova, niin tuleeko se ikinä oikeasti niin kuin isommin laskemaan tämä sitten. Että nyt ollaan niin kuin, että silloin tultiin semmoiseen päätepisteeseen ja sitten lähdettiin semmoiselle tietylle tiellä, millä kaikki ongelmat ratkaistaan keskuspankin taseen kautta. Rahapolitiikalla, joo. Ja siis tämä oli tosi hyvä huomio. Siis siitä niin kuin finanssikriisien jälkimainingeista 2008-2009 ja siitä eteenpäin, niin keskuspankkien taseet, Fedi ja EKP, niin on paisunut paisumistaan. Eli on harrastettu tätä määrällistä elvytystä, eli ostettu sitten valtion papereita taseeseen ja jätetty hirveällä ja rahaa markkinoille, joka sitten on hakeutunut johonkin, esimerkiksi osakemarkkinoihin. Ja vuosi sitten, niin Fedihän nyt sitten, kun tuli tämä inflaatio, nosti päänsä niin pensaasta ja muuta, niin vuosi sitten niin Fedihan päätti, että nyt tämä määrällinen elvytys riittää ja nyt aletaan määrällistä tiukentamista, eli aletaan pienentämään sitä tasetta ja näin ollen päästään tähän pariviikkoiseen tilanteeseen, jolloin
periaatteessa sitä tasetta oli jo alettu pienentämään. Ruvi käännettiin tiukemmalle ja miten kävikään, tuli sitten Silicon Valley pankki, joka johon syntyi tämä talletuspako ja tässä seurauksesta 2/3 koko vuoden mittaisesta määrällisestä tiukentamisesta niin suli saman tien. Eli vedettiin niin kuin täysuukkari. Painettiin paniikkinappulaa. Joo, ja taas se paisui taas sitten sen 60% edestä, mitä oltiin just ehditty sitä, niin kuin, mitä oltiin niin kuin vuoden aikana ehditty sitä pienentää, niin siitä pienennyksestä niin noin 60% tuli parissa päivässä takaisin. Joo. Että nyt näyttää siltä, että no joo, en mä tiedä, ollaanko me niinku, onko tässä niinku mitään järkevää ulospääsyä ja tuleeko tämä loppu millään tavalla muuta kuin niinku maailmanloppumeiningillä. En mä tiedä, mutta sillä tavalla, että nyt ollaan taas niinku Jenkeissä. Eka kerran se oli niinku Bear Stearns, nyt se on niinku tämä Silicon Valley Bank. Mm. Ja totta kai näitä tämmöisiä sivuroolinäyttelijöitä on niinku muitakin tässä tarinassa, mutta nämä on nyt ehkä ne päänäyttelijät, se analogia, mikä me nyt haetaan 15 vuoden päästä tähän. Ja sillä tämä nyt ekat saatiin nyt jollain tavalla hanskattua. Vähän nyt otettiin keskuspankin tasetta käyttöön ja vähän lahjotaan noita muita tekijöitä, että hei, pistäkää tekin nyt omaa rahaa, pidetään tämä homma kulissit pystyssä. Ja sitten jos katsoo esimerkiksi, mitä tapahtui sitten seuraava, se iso episodi Jenkeissä silloin 15 vuotta sitten, se oli syyskuussa, eli periaatteessa puoli vuotta sen alkuperäisen Bear Stearnsin jälkeen oli sitten Lehman, joka oli sitten jo niinku liian iso pamaus ja sitä ei niinku pystyttykään enää hanskaamaan minkään näköisillä paketeilla siihen aikaan. Että nyt jos tässä nopeasti katsoisi, niin en tiedä, onko se niinku elo-syyskuu puoli vuotta tästä, niin onko siellä sitten se seuraava Lehman odottamassa, jos näin tapahtuu. Mutta nyt on suurin, tai niinku hauskuus nyt markkinoilla on se, että kun oli plääni, keskuspankilla oli plääni, että me tiukennetaan, nostetaan korkoa, tapetaan inflaatio, niin nyt tälläkin hetkellä markkinoilla on todellinen epätietoisuus siitä, että jatketaanko tällä linjalla, eli tuleeko niitä koronnostoja vielä lisää, vai loppuksi ne koronnostot nyt tähän niin kuin Silicon Valley Bankin niin kuin pankkikriisiin ja tähän tilanteeseen nyt ei voida nostaa. Se tarkoittaa, että se unohdettaisiin taas se inflaatio niin kuin hetkeksi, mutta kukaan ei oikeastaan tiedä, niin kuin, mihin suuntaan tässä ollaan niin kuin jatkamassa. Kukaan ei tiedä, mitä uskoa. Siis kyllä keskuspankit edelleen sanoo, että ja Fedi etunenässä, että niin kuin uskokaa nyt, että kyllä tämä inflaatio kyllä edelleen mennään, mutta tässä on niin kuin, keskuspankin johtajalla on niin kuin sellainen, että otetaanko myrkkyä vai toista myrkkyä. Että otetaanko pankit syliin vai annetaanko inflaation laukata tai mitä tehdään. Mutta jos nopeasti kerrotaan sitä, että mitä tässä Silicon Valley Bankissa, me vedetään tämä nopeasti, kun kaikki meidän kuulijat on varmaan tämän jo kuullut, mutta niin kuin kertauksena. Mutta sen niin kuin triggeröi käytännössä, sanotaan niin kuin jenkeiksi bank runi, talletuspako, eli tämmöinen ihan selkeä toimenpide, niin kerro, mikä tämä niin kuin mekanismi on siinä taustalla. Joo, eli Silicon Valley Bank, niin ensinnäkin niin se on firmana niin kuin Piilaaksossa. Pankkina Piilaaksossa. Eli siellä on hyvin yksipuolista asiakasta. Se on tyypillisesti venture cap-rahastoa ja sitten näitä startup-yhtiöitä. Ja tämä on niin kuin yksi huono juttu siis tässä riskinhallinnassa. Kaikki meidän kuulijat tietää, että ei kannata laittaa kaikkia munia yhteenlaiseen koriin, vaan kannattaa hajauttaa sitä riskiä. Ja tässä pankissa niin oli yhdenlaista asiakaskuntaa pelkästään. Okei, se kunnon strutsin muni oli siellä vaan silleen. Kyllä. Niin ei ollut mitään, ne on samassa korissa kaikki. Joo, ei ollut mitään niin kuin retail-asiakasta eikä mitään tällaista. Niin tämä oli niin kuin se yksi niin kuin huono juttu. Ja sitten pankit, kun ne pankithan ottaa vastaan talletuksia. Niin totta kai, että hei tänne vaan sitten. Niin kuin, ei ole semmoista pankkia, joka sanoisi, että ei onnistu. Ei, mutta siis se on niin kuin se bisnes, että otetaan vastaan talletuksia ja nämä talletukset niin kuin suluissa niin on taattu 250 000 jenkkilässä, dollareissa ja sitten Euroopassa 100 000. Eli normi-ihmisille niin sille ei ole, niin kuin, siinä ei mitään huolen häivää, mutta kun on yrityksiä, niin kun niillä on isommat talletukset kuin nämä talletusvakuudet, niin silloin alkaa niin kuin vähän hermostuttaa, jos se pankki voi vähän huonosti. Mutta joka tapauksessa pankki ottaa vastaan talletuksia ja nämä talletuksesta saadut rahat, niin ne sijoitetaan markkinoille. Tarkoittaako sijoittaa markkinoille, että ne ei laitakaan niitä setelinippuja sinne omaan holviinsa vai
Mitä se tarkoittaa nyt No se tarkoittaa, niin kuin sijoittaa markkinalle? Se tarkoittaa just sitä, että ideaalitapauksessa niin talletuksille, sulla on niin kuin 1000 pankkitiliä, sinne ihmiset 1000 asiakasta laittaa jonkunnäköisen talletuksen, jotain talletuksia, palkkatiliä tai sitten yrityksen pankkitiliä tai mitä ikinä. Siellä on niin kuin rahaa ja näillä eri asiakkailla on oikeus totta kai nostaa sitä rahaa pois sieltä pankkitililtä. Mutta nämä rahat, mitkä sinne tulee, niin ne sijoitetaan markkinoille. Ja käytännössä tässä on sitten niin kuin viidakko niin kuin kaikennäköisiä sääntöjä, miten ne pitää sijoittaa, mutta tässä tapauksessa nyt sitten kuitenkin, niin, koska harvemmin kaikki asiakkaat haluaa ne rahansa samalla hetkellä, vaan päinvastoin niin tyypillisesti niin sanotaan, että se päivittäinen niin kuin heilunta on niin kuin jossain prosentin luokkaa pahimmillaan. Ja pystytään hyvin ennakoimaan yleensä. Pystytään hyvin ennakoimaan, niin sun tarvitsee niin kuin että okei, pidetään niin kuin 3% kässiä ja sitten sijoitetaan loput. Niin, firmat palkkapäivänä nostaa tietyn summan ja muuten ne sitten saattaa niin kuin plus, että nekin summat saattaa mennä palkollisille, joilla on tili samassa pankissa, niin. Se ei niin kuin sitä kässin tarvetta kasvata senkään edestä. Joo. No nyt sitten, kun tavallisesti niin pankin tilanne on tämä, että sitä rahaa ei mene hirveästi ulos eikä sisään sillä tavalla, niin ne siis sijoittaa osa niin kuin rahamarkkinainstrumentteihin ja osa vähän niin kuin pidempi vuoden mittaisiin niin kuin juttuihin ja sitten osan tällaisen niin kuin 2-3 vuoden bondeihin. Eli ne haluaa tuottoa sille rahalle. Ne haluaa tuottoa sille rahalle. No nyt sitten, kun näitä sijoituksia, näitä pidempiaikaisia sijoituksia on tehty bondeihin, kun korkotaso oli 0, eli yleensä silloin, kun bondi ostetaan, ja jos korkotaso on 0, niin se bondin hinta on, sanotaan vaikka 100, se on niin kuin täyteen sen hinnoiteltu. nimellisarvo on 100, niin sitten jos se korko on 0, niin sitten sä maksat siitä sen 100 ja sitten sä saat 3 vuoden kuluttua sen 100 takaisin. Ja sitten kun korkotaso nousee vaikka 4%, niin se 100 arvoinen bondi, minkä he on tehnyt sijoituksia, niin se vaan laskee arvossaan. Sanotaan, että se on vaikka 80 enää. Joo, vaikka se maksaa edelleen takaisin sen saman 100 3 vuoden kuluttua. Siinä on aikakäppi. Mutta siinä on aikakäppi ja sille ajalle halutaan se 4% korko, ja koska se on niin sanottu diskontopaperi, niin se tarkoittaa sitä, että tänään maksetaan sellainen hinta, että mä saan 4% vuotuisen tuoton sille mun sijoitukselle, kun se sitten 3 vuoden kuluttua maksetaan se 100 mulle takaisin. No mitä sitten, kun ne kaikki asiakkaat ryntää samaan aikaan sinne pankkiin sitten? No tässä se just homma on, että pankeissa vielä sellainen detalji, että pankeissa näiden papereiden, bondien, jotka on siis ehkä niin kuin murto-osa siitä koko talletusmäärästä, että se on niin kuin siinä sellainen niin kuin, ikään kuin perus kulma siinä niin kuin sijoitussalkussa, näitä papereita, näitä bondeja, niin näitä ei jostain syystä tarvitse niin kuin arvostaa markkinahintaan, koska sä kutsut niitä hold to maturity, eli sä pidät ne niin kuin siis sinne päätyyn asti, niin sä tiedät, että mä saan sen 100 yksikköä tästä. 3-50 vuotta silloin, kun ne maksaa sitten sen. Niin mä saan sen 100, niin ne pitää sen 100 siinä koko ajan. Mutta nyt sitten, kun syystä tai toisesta syntyy pankin asiakkaiden keskuudessa huoli, että hitto soikoon, että ehkä tämä ei vaikuta ihan hyvältä, tässä on joku huoli siitä, että pankilla ei ole kohta niin assetteja tarpeeksi, että pystyisi maksamaan nämä talletukset ulos, niin jengi alkaa kiihtyvään tahtiin nostaa rahoja pois, ja sitten se johtaa pahimmassa tapauksessa siihen, niin kuin tässä Silicon Valley Bankin osalta meni, että nämä tällaiset hold to maturity bondit, niin joita ei ollut arvostettu markkina-arvoon, niin niitä jouduttiin alkaa myymään, jotta sä pystyisit maksamaan näitä talletusulosottoja, rahannostoja tililtä niin kuin ulos. Ja sitten jos sä lähdet niitä myymään, niin se tarkoittaa sitä, että se mikä oli sulla 100 taseessa, arvostettuna 100 taseessa, niin se onkin sitten se markkinahinta kuitenkin vain 80. Niin. Ne asiakkaat vaatii niiden 100, niiden talletus, ne on pistänyt 100 sisään, ne vaatii sen 100, mutta siinä pankilla on enää 80 siellä tällä hetkellä arvosta olevia assetteja jäljellä. Joo, ja siinä ei olisi niinku mitään ongelmaa, jos kukaan ei olisi lähtenyt nostamaan rahoja ja siirtelemään rahoja pois tästä pankista, niin ei olisi ollut mitään ongelmaa, koska sitten 3 vuoden kuluttua se 100 tulee joka tapauksessa takaisin. Mutta nyt kun se tehtiin kesken niin sanotusti kauden, kun tuli tällainen poikkeuksellinen talletuspako,
niin se johtaa siihen, että nämä assetit, jotka ei ole, nämä sijoitukset, jotka ei ole arvostettu markkinahintaan, niin joudutaan kuitenkin myymään markkinahintaan, joka on sitten ehkä 80% siitä, mitä ne on ollut siinä tasearvossa, ja näin ollen alkaa syntyä niin kuin isoja ongelmia. No voidaanko syyttää startup-firman talousjohtaja, jos se näkee uutisista, että SVB-pankissa on jotain hämärää menossa, että porukka haluaa sieltä talletuksia ulos, niin jos hänellä on vaikka 10 miljoonaa niin kuin talletuksia siinä, niin hänhän olisi niin kuin aivan typerys, jos hän ei itsekin paina samaten nappia, että niin kuin 10 miljoonaa, siirtäkää ne pois sieltä jonnekin toiselle tilille. Joo, ja tämähän on ollut nimenomaan niin kuin tällainen uusi piirre tässä niin kuin talletuspaossa, että tosiaan tämä teknologia, että ennen vanhaan se joudut kuitenkin menee jonottaa sinne, että sä pääset tiskille, nostaa ne rahat ja saat seteleen käteesi, mutta nykypäivänä kun kaikki hoidetaan digitaalisesti, niin se talletuspako on tosi nopea, että se tapahtuu niin kuin tunnin sisällä. No mieti nyt vaikka 90-luvulla tämmöinen samanlainen pankkikriisi, niin siinä porukka tuulitakit kahisten tulee sinne 10, kun pankkisali aukeaa ja vahtimestari järjestelee ne jonoja. Yksitellen mennään siihen tiskille, nostetaan niitä seteleitä ja sitten 10 jälkeen kerrotaan, että okei, setelit on tältä päivältä loppu, että tulkaa huomenna uudestaan. Niin se on helpommin hallittavissa tämmöinen niin kuin talletuspako. Joo, että tässä niin kuin tosiaan kuvio lähti liikkeeltään Silicon Valley Bankin osalta sillä tavalla, että niin kuin tosi huolimattomasti ilmoitettiin, että hei, että me haetaan nyt 2 miljardia ja omaa pääomaa lisää tässä näin, niin kuin, ja ei mitään kommenttia siihen. Ja pankkien, jos hakee omaa pääomaa, se tarkoittaa sitä, että siellä on jotain ongelmia. Ja siitä, että koko kuvio lähti liikenteeseen, tämä oli niin sanottu huolestuttava uutinen, joka sitten johti siihen, että hereillä olevimmat, niin kuin, totta kai heti siirsi rahaa pois siitä kyseisestä pankista, Silicon Valley Bankista, joka sitten osaltaan johti siihen, että Silicon Valley Bankin oli aloitettava myymään niin kuin sijoituksia. Ja nyt sitten siltä osin, kun siellä oli tällaisia lyhyen aikavälin sijoituksia, niin ne myy ne eka veke. Mutta sitten kun tätä rahaa alkoi siirtyä enenevässä määrin, niin sitten jouduttiin alkaa myymään näitä bondeja, jotka oli jota ei ollut arvostettu markkinahintaan, niin niitä alettiin myymään tappiolla. Siitä tappiosta, kun tulee tieto, niin sitten syntyy vielä enemmän lisää huolta, vielä enemmän lisää nostoja, lisää tappioita, ja näin tämä niinku kuolemaspiraali on pystyssä, ja talletuspako on totta. Ei, pankki ei saa joutua tähän kuolemaspiraaliin, tästä ei pääse ulos. Ei, ja se on ihan sama, mikä pankki se on, niin se on lirissä. Siis ja tämä on tämän pankkiteollisuuden, pankkibisneksen ikään kuin sisäänrakennettu huolenaihe, että se pankkibisnes on sitä, että sä otat ihmisiltä rahaa talletuksina ja sitten sä sijoitat sen jonnekin ja sitten sä sijoitat sen sillä tavalla turvallisesti, kun sä voit ja sitten kun tavallisesti niin korkeintaan prosentti siitä cashista tarvitaan enää niin kuin minä ikinä hetkenä tahansa seuraavan 10 vuoden aikana, niin sä sijoitat sitten se ensimmäisen 50% johonkin bondiin, joka nyt juoksee siinä sen 10 vuotta, eikä sun tarvitse niin kuin miettiä sitä sen enempää. Paitsi, että sitten jos tulee tällainen bankrun. Joten bankrun, talletuspako, niin se tappaa kyllä ihan minkä tahansa pankin, koska se on nopea, se on väkivaltainen, se on raju ja se perustuu siihen, että niin kuin luottamus hapertuu niin kuin minuuteissa. Mutta periaatteessa tässä SVB-pankin loppumetreillä se toimiva johto ehti kuitenkin myydä omia osakkeitaan sieltä pois, ehti myös maksaa viime vuoden bonukset koko henkilökunnalle varmaan niin kuin mukaan lukien itsensä ja myös myöntää ison kasan luottoja sillä tavalla varmaan hyvillä ehdoilla sitten ainakin tälle niin kuin lähimmälle sisäpiirille siinä, että kyllä siellä kaikkea ehtii siinä vaiheessa, kun tiedetään, että se on meno nyt. No anyways, Fedi sitten päätti, että korjaa tämän tilanteen sillä tavalla, että tämä Silicon Valley Bank, First Republic Bank, Signature Bank, niin nämä 3 uhria tässä kuviossa, niin lähtökohtaisesti lähti siitä, että nämä bondit, jotka ei ollut arvostettu markkinahintaan, niin periaatteessa nämä pankit saa näiden bondien nimellisarvon mukaista lainaa, niin kun, että ne pystyy periaatteessa maksamaan veke, niin kuin nämä talletukset
sillä tavalla ja sitten näitä nyt myytiin risti ja rasti ja näin. Mutta näissä kolmessa ensimmäisessä pikkupankissa niin kyse on ihan pelkästään tällainen niin kuin bankrun talletuspakotyyppinen tilanne. Sitten markkinat alkoi miettiä, että hetkinen, että jos tämä pikkupankissa on tällaisia nyt ongelmia, joka siis se perimmäinen syy on se, että korko on noussut niin kuin 0–5 niin kuin historiallisen nopeasti Jenkkilässä. Siis tämähän on se syy, että niin kuin, että sä oot tehnyt bondisijoituksen nollakorkoa markkinaan ja sitten yhtäkkiä se korko onkin 5%, joka tarkoittaa, että kun se ei ole arvostettu markkinahinta, niin se ei ole sillä tavalla, että se heittää sen prosentin verran, vaan se on niin kuin 20 tai 30% niin kuin heti pois siitä kyseisestä bondin arvosta, joka tarkoittaa sitä, että kun ihmiset huolestuu, niin niille ei löydy rahaa maksaa niitä talletuksia ulos. Niin sittenhän markkinat löysi sitten seuraavan uhrin, joka oli sitten Credit Suisse, joka siis on tämä sveitsiläinen pankki, joka on ollut tällainen jakomielinen siinä mielessä, että sveitsiläistä ylivarovaisuutta toisaalta ja sitten amerikkalaista Wall Street tällaista hurlumhei-meininkiä pankkitoimintaa toisaalta. Niin saman katon alla, niin se on varmaan hyvä kombo. Se on varmaan erittäin hyvä kombo ja sitähän nyt on nähty viimeisten 10 vuosien aikana, että siellä on nyt ollut kaikennäköisiä pieniä muutaman miljardin kupruja peräkanaa ja totta kai sitten Credit Suisse tuli sitten niin kuin, tämä siis oikeasti tapahtui näin, että markkinat miettii, että okei, mikä pankki posahtaa seuraavaksi. Sitten tarpeeksi iso osa jengistä päätyi samaan lopputulemaan, että hittosoiko, se voi olla Credit Suisse. Niin. Ja sitten mitä tapahtuu, nämä alkaa sitten totta kai siirtelee rahaa pois Credit Suisseista. Ja Credit Suisse, joka oli sillä tavalla immi peukaloa ja mietti, että maailma on hyvin ja maanantaina palataan duuniin, sitten ei jumalauta, nyt täällä tapahtuu jotain. Ja sinne syntyi sitten niin kuin markkinavetoinen talletuspakokriisi, joka piti jollain tavalla vaan niin kuin vetää niin kuin piuhat irti siitä hommasta. Ja näin ollen se sitten pitkän viikonlopun jälkeen päätyi UBS:n taseeseen, joka ei oikeastaan kiinnostanut heitä pätkääkään. Mutta on se hieno juttu, kun usein näitä yrityskauppoja hierotaan niin kuin vuositolkulla, mutta pankkien tilanteessa niin se on aina, kun perjantain markkinat menee kiinni, niin sä et voi olla ihan varma, että mitä on tapahtunut. Missä pankissa on duunissa maanantaina? Niin, mitä on tapahtunut seuraavaan maanantaihin mennessä? Niin. Ja nyt sitten Credit Suissein jälkeen niin mietitään, että miten tämä Deutsche Bank, että näin. Mutta niin kuin, tällä hetkellä markkinoilla ollaan nyt sitä mieltä, että ehkä tämä nyt nähtiin tässä. Hetkeksi. Niin, markkinat koostuu nuorista janttereista, jotka ei välttämättä ole ollut syntynyt silloin finanssikriisin aikoihin vielä. Tai ehkä nyt ei ole ihan niin nuoria, mutta siis you get the point. Että katsotaan, miten tässä käy, mutta tämä perimmäinen syy, miksi tällaista nyt pääsi tapahtumaan, on tämä poikkeuksellinen korkoliike negatiivisesta korosta plus 3 tai 5, riippuen missä maanosassa sä olet. Ja tämä on syönyt näiden pankin ihan normaalin käytäntöjen mukaisia pitkien bondien markkina-arvoa aivan tolkuttomasti. Ja sitten kun siihen kytketään tällainen ryhmähuoli siitä, että onkohan tuo pankki enää maanantaina olemassa, minä nyt siirrän kaiken varalta niin rahat pois Nordeasta, Ålandsbankeniin tai jotain vastaavaa. Ja sitten kun näitä on tarpeeksi monta, niin sitten se synnyttää sen kriisin, vaikka sitä ensin edes ollutkaan. Eikä sillä ei välttämättä edes mitään syyttäkään tarvinnut olla. Missä vaiheessa tulee semmoinen tilanne, että tulee huoli keskuspankkeista, että jos otetaan nyt vaikka niin kuin EKP, tämä keskuspankki, mikä me tässä tunnetaan, tase jotain 8000 miljardia, siellä on ostettu näitä kaiken näköisten euromaiden valtioiden pitkiä bondeja käytännössä, korko on nyt tapissa ja voi olla, että yksikään paperi, mikä sinne on ostettu, niin se hankintahinta olisi tällä hetkellä korkeampi kuin markkinahinta. Joo, ei varmasti olekaan, joo. Niin kyllähän tuossa, niin kuin me tiedetään, tätäkin on jo ehditty selvittää siinä aikana, kun me jutusteltiin mukavia täällä Vaalipodit teeman alla, mutta Suomen Pankki, joka on siis Euroopan keskuspankin haarakonttori, niin sinne on hyvän sään aikana niin kasvatettu vähän
vähän puskuria, mutta siis kyllä se niin on, että sitä joudutaan jossain vaiheessa pääomittamaan. Että ja eri puolella Eurooppaa on vähän eri tilanne. Mutta mietit, jos sitä joudutaan pääomittaa, sitä joudutaan sen takia pääomittamaan, että Suomen valtion lainojen arvo, jotka se Suomen pankki omistaa, on laskenut niin, että se on syönyt omat pääomat sieltä. Ja sitten sen tekee Suomen eduskunta päättää tästä pääomituksesta Suomen pankkiin, joka omistaa Suomen valtion lainat. Ja, niin kuin, siis et, miten tämmöinen on edes tämmöinen härveli edes päässyt syntymään tähän? Et se lähtölaukaus tuli silloin milloin nämä keskuspankit lähti kasvattaa niitä taseita. Se oli se finanssikriisi 2007, 8, 9 vuodesta eteenpäin. Mutta ei voi sanoa, että se olisi ollut pelkästään syynä siinä, koska esimerkiksi EKPn osalta, nyt se taso on 8 000 miljardia, niin 2015-16 vuonna, niin mä katselin jotain chartteja, niin se oli vielä vasta 2000 miljardia siinä vaiheessa, että se on siitä nelinkertaistunut tässä viimeisen 8 vuoden aikana. Kyllä. Ja se oikeastaan se vauhti on niin kuin kiihtynyt, ja totta kai tässä on nyt viimeisenä huippunykäyksenä on tullut koronat ja kaikki tämmöiset, missä niin kuin vähän ekstra on lisätty, mutta en mä tiedä sitten, että joskus tämäkin on tulos selvitettäväksi. Mutta on niin vaikeasti ymmärrettävä, että keskuspankki voisi joutua kriisiin. Että leikitään, että se nyt ei joudu. Et pysytään vaan näissä pankkikriiseissä nyt, koska se, että kuka tulee pelastaa keskuspankit, jotka joutuu kriisiin, niin nykyisin keskuspankit on tullut pelastaa valtioita, jotka on joutunut kriiseihin, tai pankkeja. Mutta jos keskuspankki itse joutuu kriisiin, kuka pelastaa keskuspankin? Yleensä kun tällaiset niin kuin pahanilmalinnut, jotka sanoo, että tämä systeemi on nyt rikattu ihan päin prinkkalaa ja tämä ei tule loppumaan hyvin. Ja sitten tällaiset niin kuin nettikiusaajat, kun Vesa Puttonen niin kuin ripustaa näitä Twitterin niin kuin vääristetyillä niin kuin klikkiotsikoilla, ja joku saattaa vähän ottaa itseensä siitä. Kuka sinä vai? Niin voisi olla joo. Pointtihan on siinä, että kukaan, siis sanon se nyt taas kerran, että kukaanhan ei oikeasti, eikä mekään tässä nytkään, eikä Rahapodi koskaan muuta väittänytkään, tiedä milloin asioita tapahtuu, mutta tämä systeemi, että otetaan akuankkarahaa niin kuin taikaseinästä ja joku bäkkäri Günther jossain Brysselin takahuoneessa bäkkärissä kirjoittaa 1000 miljardia niin kuin Euroopan keskuspankin IBAN-tilille. Ja lähettää se Horstille sitten sinne fronttiin. Horstille front officeen, että ostan nyt 1000 miljardin edestä niin kuin euroalueen valtionpapereita. Ja tämä hurlum on jatkunut ja johtanut myöskin siihen, että poliitikot on jättänyt kaikki rakenteelliset muutokset tekemättä, eli finanssipolitiikka on lähtökohtaisesti ollut kohtalaisten vastuutonta euroalueella, mutta sitten myöskin se, että niin kuin omien talousalueiden niin kuin rakenteellisia muutoksia ei ole ajettu läpi, kyllähän tämä on niin kuin siis kaikin puolin tällainen tilanne, missä tiedetään, että tämä homma ei niin kuin tule loppumaan niin kuin mitenkään nätisti, vaan se tulee todennäköisesti pamahtaa kaikkien silmille, ja sitten niin kuin historiankirjoissa niin kuin vaan pyöritellään silmiä, että mitä ihmeessä nämä urpot niin kuin antoi tämän tapahtua. Näinhän tämä tyypillisesti menee. Ja nyt meillä on niin kuin tällainen poikkeuksellisen, historiallisen, supermegalomaanisen niin kuin, mieletön ilmiö ollut päällä viime edellisestä finanssikriisistä, joka siis perustuu siihen, että keskuspankki on harrastanut määrällistä elvytystä välttääkseen niin kuin, deflaation, joka siinä ollaan menestytty kohtalaisen huonosti. Toisaalta ei tiedä, miten olisi käynyt, jos ei olisi harrastettu määrällistä elvytystä, eli laitettu Günther kirjoittaa se 1000 miljardia sinne keskuspankin IBAN-tilille, josta sitten horstottanut ja ostanut imuroinut markkinat niin kuin kaikista valtionpapereista, jolloin ne valtionpaperit päätyy sinne keskuspankin taseeseen, jota kautta se tase sitten kasvaa, kunnes nämä erääntyy maksuun, jolloin se bondipaperi lähetetään takaisin sinne maahan, josta se on laskettu liikenteeseen. Saadaan korvaus ja sitten saadaan rahat takaisin ja sitten ne laitetaan takaisin sille IBAN-tilille, josta sitten pyyhitään syberavaruuteen. Tämä on niin kuin se mekanismi. Mutta siis edelleen, niin kuin sä sanoit, niin keskuspankit on harrastanut tällaista hurlumheitouhua,
finanssikriisistä lähtien, ja sitten on tullut päälle tämä koronakriisi ja sitten vielä tämä sota. Ja joka käänteessä näet, että joku kriisi, niin Günther on jo valmiina laittanut, kirjoittanut sinne 1000 miljardia lisää sinne keskuspankin pankkitilille. Ihan vaan varmuuden vuoksi, koska kohta Horst kuitenkin alkaa huutaa hänelle siitä, että missä helvetissä ne rahat on, me pääsee nostelemaan lisää, niin kuin kasvattaa tasetta. Ja eikä siinä vielä kaikki, vaan sitten varsinkin koronakriisin aikana, niin kaikki valtiotkin vielä lisäksi, julkisti näitä erinäköisiä koronatukipaketteja, jotka Jenkkilässä oli 5-6 tuhannen miljardin kokoisia, myös ne. Että fyrkka on kylvetty tähän länsimaalaiseen talouteen niin maan perkeleesti, ja nyt inflaatio on sitten erinäisistä syistä lähtenyt laukalle. Se ei ollut se sota, älkää nyt viitsikö, se alkoi jo 2001 kesäkuussa, se inflaation se oli pikku boosteri siihen päälle, mutta keskuspankit on täällä tämän siemenet kylvänyt. Että... Just näin, ja nyt sitten niin vaikuttaa siltä, että me niin kuin sijoituskene on sillä tavalla, että missä helvetissä niin kuin viipyy meidän 100% vuosituotot, että hei, markkinathan ei ole nyt noussutkaan, että tajutteko, että me aletaan kohta hermostua teihin keskuspankit, että tarvitsisi niin kuin tehdä jotain, lopettakaa nyt se niin kuin jauhaminen siitä koronnostosta, että tämähän ei vetele, missä on mun bonarit, että tehän tuhotte mun niin kuin uran ja mun elämän tässä näin, kun ette niin kuin kylve markkinoita 1000 miljardilla niin kuin joka vuosi. Se on niin kuin se yksi pointti ja mentaliteetti, ja sitten on nämä harmaahapsuiset keskuspankkityypit, jotka kuitenkin, jonka taustatukijoukoissa löytyy aika viisasta väkeä, jossa on kyllä ollut näitä huutelijoita jo jonkun aikaa, jotka on yrittänyt sanoa, että hei, eihän tämä hyvin lopu. Mä haluaisin kuulla, että missä vaiheessa keskuspankkirit tulee sille käsi pystyssä, käsi virhemerkiksi kertoo semmoisille, jotka on esimerkiksi lähtenyt niin kuin, vaikka asuntokaupoille nollakorkoaikana sille, että silloin kaikki hinnat on ollut kuplahinnoissa tapissa, ostanut sille viimeisillä pennosilla, tehnyt ehkä stressitestit siitä pankkilainasta, että pystyykö jollain tavalla hanskaa sen, mutta eipä sitten kukaan älynyt tekemään stressitestiä niin kuin sun muuten, mitä niin kuin ruoka, eläminen, mitä kaikki muut hinnat maksaa sitten, että se stressitesti olisi pitänyt tehdä ehkä jollain muulla tavalla, ja nyt on niin kuin ihan kuse siinä, että Siis tämä ongelmahan on siis tosiaan se, että kun inflaatio, energiahintojen vetämänä inflaatio lähti liikenteeseen, niin ensin se näyttää siltä, että okei, nyt lähti inflaatiolle laukalle. Ja sitten sen tietää, että okei, no tätä vetää nyt niin kuin nämä energian, kaasun, öljyn muut hinnat, että ne niin kuin lähtee nousemaan, niin okei, sähköhinnat, huono juttu, eläminen kallistuu. Mutta se ongelma ei ole se, että nythän se on tullut alas, ja nyt se on niin kuin vähän niin kuin, että että yesterday's news, että tämä ei niin kuin kiinnosta enää ketään, mutta se ongelma on se, että kun se inflaatio nostaa päätä jossain, esimerkiksi nyt näissä energiahinnoissa, niin siinä käy helposti niin, että se alkaa vetää mukaansa kaikennäköisiä muita hintoja. Esimerkiksi näin. Eläminen kallistuu, kun energiahinnat nousee. Sitten sä menet niin kuin vaatimaan niin kuin palkkaneuvottelusta, mä haluan enemmän palkkaa, sitten tulee enemmän palkkaa, niin kuin me tiedetään, ja sitten palkat nousee. No sitten kun on enemmän palkkaa, niin sitten alkaa niin kuin muutkin hinnat nousemaan. Ja niin se on sellainen spiraali. Sitten syntyy tällainen spiraali, ja sitä ei oikein niin kuin typistää millään. Ja tässä puhutaan, niin kuin, tässä kun nämä keskeltä vasemmalla olevat puolueet on ollut niin yltiön tyytyväisiä itsensä, kun työllisyysaste on, että se on niin kuin tosi korkealla, että tämähän on hienoa. Niin 70-luvulla Philipsin käppyrän mukaan, kun siihen käppyrään tungetaan mukaan odotukset, niin tämä, joka sitten 70-luvulla johti ison lamaan myöskin, niin tämä menee just ihan samalla tavalla. Et ensin kaikki hinnat nousee, inflaatio nousee, työllisyys nousee ja sitten se siitä menee aasinselkä poikki ja se koko homma tulee syliin. Ja tämä riski on olemassa, mutta ylipäätänsä oli se kupla mikä tahansa, niin se kupla todennäköisesti posahtaa ihan yllättävästä syystä. Ja nyt se iso huoli tässä näin on se, että tämä posahtaa nyt sitten näiden taas kerran
näiden pankkien kautta. Euroalueella tilanne, pankit on paremmin pääomitettu ja riskit on paremmin hanskassa. Investointipankkitoiminta on ainakin jossain määrin niin kuin eroteltu peruspankkitoiminnasta, jolloin nämä talletukset pitäisi olla paremmin. Sitä koko pankin tasetta ei käytetä niin kuin johdannaisiin enää samalla tavalla kuin ennen vanhaan. Et tilanne pitäisi olla parempi kuin finanssikriisiaikoina, mutta ihan yhtä lailla. Mutta se tullaan testaamaan tässä reaalimaailmassa, että Niin. skenaariot on skenaarioita ja sitten reaalimaailma on eri juttu. No se on just näin ja niin kuin kaosmatemaatikko jossain Jurassic Park-elokuvassa sanoi, että nature will find its way. Eli se niin kuin todellisuus löytää aina keinon niin kuin posauttaa sen niin kuin superduper huolella rakennetun rakennelman, niin luonto tai matikka tai markkinat tai mitkä tahansa, niin löytää aina keinon posauttaa sen tavalla tai toisella. Mutta tämä on nyt, että nämä on ollut ihan statisti rooleissa nämä Silicon Valley Bankit ja nämä pari muuta, että keskuspankit on niinku periaatteessa heidän pelinsä on tämän aiheuttanut, heidän isot muuvinsa löi nämä laineet nyt viimeistään käyntiin, he joutuu väärään paikkaan väärään aikaan ja voi olla, että jotain muuta, että nyt se on niinku arpapeli, että kuka nyt on se siis seuraava vai onko nyt se, että musiikki ja tämä tuolileikki loppuu hetkeksi. Niin, että nyt jos niin kuin vähän miettii, niin markkinoilla on ollut vuoden päivät, 1,5 vuoden päivät, niin on ollut kaiken näköistä asiaa, joka ei näytä terveeltä ja alkaa nyt inflaatiosta, joka on kuitenkin saanut jalansijaan. Palkkainflaatio on noussut Euroopassa, pohjainflaatiohan laukkaa tällä hetkellä ihan täysillä. Ja sitten niin kuin taloustiet viisastelijat kuin me ja muut, niin mehän kinataan keskenämmekin siitä, että mitä tästä niin kuin oikeastaan miten tämä tilanne pitäisi nähdä. Toiset sanoo, että heitto soikoon, missä on mun 100% osakemarkkinatuotot, että keskuspankit tehkää jotain, että mun bonarit on kiinni näissä hommissa. Toiset sanoo, että tämä niin kuin, nyt tämä räjähtää silmille, että tämä ei vetele. Kolmannet kulutusasiakkaat, yritysasiakkaat huolestuu jostain pankin taseesta, syntyy talletuspako, joka saa aaltoja aikaiseksi. Ja se joka saattaa sitten päätyä johonkin isoon pankkiin, jolla on sitten se niin kuin triljardin kokoinen johdannaispositio, joka sitten kun se pankki menee nurin, niin sitten se kaikki niin kuin riskin suojaukset ympäri koko maailman pankkiverkostoa, niin ne on ihan vinksallaan ja sitten sieltä voi lähteä niin kuin periaatteessa mitä tahansa tapahtumaan. Eletään mielenkiintoisia aikoja. Tämä on niin kuin se viesti. Onko nyt syytä panikkiin just tällä hetkellä? Ei. Ollaanko me huolissaan tästä tilanteesta? Ollaan, eikö? Ja seurataan tätä tilannetta kuin hailaivaa. Mutta ei hätää, nyt teidän seriffit on palannut. Vaaliporit on ohi. Seuraatte vaan Rahaporin, niin tiedätte, miten tämä homma etenee tästä. Juuri näin. Pidemmittä puheitta ollaan palattu oman ydinosaamisemme pariin. Ja niin laittakaa meille palautetta, onko tässä jotain muutakin tapahtunut tässä markkinoilla siinä aikaan, kun me ollaan oltu niin kuin aivot off-asennossa. Mikä teitä huolestuttaa? Huolestuttaako mikään? Mitä piditte vaalipodeista? Laittakaa sellaistakin palautetta. Miltä tämä nykyinen markkinatilanne näyttäytyy teillä arjessa? Tuntuuko se missään? Oletteko te huolissaan? Mitä vaan. Niin, tästä otetaan sitä koppia ja katsotaan, millaisia jaksoja tästä sitten seuraavaksi tulee. Joo, yes. Noniin, ei muuta kuin ensi viikkoa. Kiitoksia. Ja tosiaan, rahapodiet, nordnet.fi, savumerkit, Twitter, nämä on nämä kanavat. Yes, noniin. Moi moi. Raha.